monen niin menestyksen mittari on aina vaan se, että kuinka paljon saa kumuloitua rahallista omaisuutta. Mm. Sä koetat kerryttää sitä mahdollisimman paljon, sä kuolet, ja sit sun lapsen ja lapsenlapset koittaa kerryttää siihen sun perinnön päälle vielä lisää. Just juostaan ja jostain syystä kaikki maailmassa on rikkaita, vaikka se on jatkunut ja tää on jatkunut nyt jo monta sukupolvea. Mut elintaso yleisesti koko maapallossa on parantunut. Joo. Sanoisit sä sen? Tai eikö se mene näin? Joo, se ei ole hirveä kuuma otto sanoa, että elämme paremmin kuin elimme 100 vuotta sitten. Mun nimi on Muttaki Khan ja sä katot Khan Vision. Khan Visionissa mä haastattelen mielenkiintoisia ihmisiä ja yritän samalla oppia joka kerta jotain uutta. Paras tapa oppia on kuunnella ja kysyä. Sitä me tehdään täällä Khan Visionissa. Khan Vision. Agree to disagree. Tänään meillä on Khan Visionissa mun hyvä kaveri, ystävä Kasperi Kettunen, a.k.a. The Mad Fox. What's up? Tervehdys. Kiitos kun kutsuit ja tosi kaunis setup sulla on täällä. Olen erittäin vakuuttunut tästä ammattitaidosta. En mä tiedä, oliko toi nyt niinku sarkasmia, mutta näin. Kiitos, otan sen kuitenkin kohteliaisuutena, vaikka se olisikin. Kassunkaan me tavattiin eka kerta vuonna 2013, 1/13 Santa Hamina, ensimmäinen kärkikomppania, oliko se tupaka 16, eikö se ollut? Joo, paskatupa 16, anteeksi kielenkäyttöni. Siellä jos jonkinlaisia muistoja on tullut luotua, jos näin voidaan sanoa. Ja kyllä, tässä Kaanin kanssa puhuttiinkin vähän esikeskustelussa, minkälaista armeija voisi olla nuorelle ihmiselle. Ja versus siihen, että jos sitä ei olisi käynyt, koet sä, että sä olisit jotenkin merkittävästi erilainen ihminen? Kuinka paljon ja miten, mä en tiedä sitä, mutta totta kai se oli sellainen, se oli haastava omassa, eihän koko ajan ollut semmoista jatkuvaa haastetta, mutta siis joku leiri tai tämmöinen, tai joku ryhmätaito, kilpailu tai mikä meillä olikaan, ja tollaiset isommat jutut, niin ne oli, vaikka ne oli semmoisia vaikeita asioita, ne oli mun mielestä kaikista siistimpiä asioita, koska sä etikin teet tollaisia asioita niin kuin normaali elämässä. Kyllä. Ja armeijassa on ehkä se hankalinta, että ei fyysinen rasite eikä henkinen rasite, vaan ne kaksi yhdessä. Koska sut heitetään uuteen ympäristöön. Joo. Sulla uusi kulttuuri, ihan erilainen. Joo, yhtäkkiä joku kertoo sulle, mitä sun pitää tehdä. Ja se ei ole meillä monilla ollut ainakaan. Kuuntelee, mahuille se on ihan normaali. Paja sanoo, mitä sun pitää tehdä, jos sä et tee saa turpaa. Noin, vitsi. Mutta se oli aika jännää, koska monesti kun mä tuun monikulttuurillisessa taustoissa, niin mä menen sellaisiin tilaisuuksiin tai paikkoihin, missä mä en ehkä välttämättä tiedä, miten tulisi käyttäytyä. Tai silleen, ei silleen, että pitääkö mun lyödä jotain, vaan silleen, että okei, mikä on se juttu, mitä täällä tehdään. Mm. Niin intti oli silleen tosi jännä, että mä en ollut ekaa kertaa itse vaan silleen, että okei, mitä täällä tapahtuu. Vaan siellä oli muit kantasuomalaisia tai perussuomalaisten näköisiä, ei poliittinen puolue, niin jotka oli kuin yhtä pihalla kuin mä olin silleen, että okei, mitä mun pitäisi tehdä täällä. Kyllä. Ja mielenkiintoistahan siinä on se, että sulla on käytännössä kaksi vaihtoehtoa, kun sut heitetään sinne tupaan 10 tuntemattoman kaljupään kanssa. Ja. Niin joko sä peräännyt, tai sit sä astut eteen siinä mielessä, että joko sä otat kontaktia aktiivisesti ihmisiin, tai sit sä meet sinne punkkaan makaamaan ja oot vähän niin kuin hiljaa. Ja mielenkiintoistahan siinä on se, että se on niin kuin se ensimmäinen valinta. Mutta sitten parin viikon aikana, kun sinne mennään, niin kaikki lopulta päätyy sinne samalle viivalle. Et ei kukaan ei ole semmoinen aktiivinen aloittaja, vaan kaikki on niin kuin siellä rivissä. Mä muistan tuosta, nyt kun sä sanoit, että ottaa se aktiivinen kontakti. Niin... No sä olit ainoa meidän tuvassa, joka ei ollut kalju. Sulla oli sellainen pikku joo, niin kutsuttu. Mitä sä ajattelit, että sä pääsit läpi sillä? Ei, nyt sä kyllä maalaat vähän. Se oli semmoinen pieni Mario Balotelli-mainen kampaus. Mun sisko, mä muistan, oli leikannassa mulle. Ja se taisi olla
se taisi olla millin tai 2 milliä pidempi kuin muut hiukset. Nyt Kaan sanoi, että se oli joku täys punkrokkari irokeisiä asia, ei ollut ne. Se oli aivan semmoinen vieno, harjastyylinen. Ja mä sain pitääkin sen viikon siellä. Oliko se viikko, kunnes se muistaakseni lähti? Viikko. Ja sitten tämä, mikä tämä alikersantin nimi olikaan, niin hän sanoi, että nyt tämä saa lähteä. Tämä loukkaa arvojani. Okei. Okay. No, meillä oli se yksi alikki, joka oli vähän hardhead. Otti asiat vähän tosissaan. Mutta se oli ihan hyvä, tietysti. Jokainen tyylillään näkesi. Niin, sä puhuit siitä, että ottaa sitä aktiivista roolia, ja niin kuin ottaa kontaktia ihmisten kanssa. Niin sä olit ehkä niitä ihmisiä, sä olit meidän tuvan henki, mä sanoisin. Sä olit se, joka oli jatkuvasti, sulla oli hyvä fiili, sulla oli hyvä meininki meneillään, ja sitten se vaan kiusasi kaikkiin silleen niin kuin hauskalla. Tai silleen, että se oli niin kuin kiva, että sä niin kuin ärsytit siinä ja teit kaikkea tyhmää. Joo, sanotaan, että kiusoittelu oli verbaalista, että en nipistellyt ketään nänneistä, niin kuin joissain... Oot sä varma? mä oon haudannut sen syvälle muolitajentaan, mutta joo, ja mulla oli, kun mä mentiin armeijaan, niin oli semmoinen asenne, että kyllä täältä kaikki aina jotenkuten selviää, ja turha lannisto, ja mä luulen, että mikä meidän linja olikaan, niin se oli vähän fyysisesti vaatimampi kuin jotkut. Joo, eli puhutaan vähän siitä linjasta, ja sitten voidaan mennä myös siihenkin, että monet ei ole mennyt armeijaan, niin kuin esimerkiksi suuri osa naisista ei varmaan käy siellä. Ja sitten on moni junnui, jotka ei ole käynyt armeijassa. Niin mitä tapahtuu ja miten sä päädyit ylipäätään Santahaminaan? Teit sä sen, niin kuin, valitsit sä Santahaminaan, halusit sä just tolle tietylle linjalle, että me oltiin kaupunkijääkäreitä. Jos nyt syttyisi sota, niin me oltaisiin ekattaa ensin kaupungin. Kyllä, keihän kärki, kapteeni, me jaksaa meitä muistuttaa. Asia meni niin, että mä menin kutsuntoihin, niin kuin kaikki muut kiltit, 17-vuotiaat pojat. Siellä istuttiin, mä olin kutsuntaerainen ensimmäisiä, jotka nimi kutsuttiin. Menin sinne, siellä oli kolme ihmistä, olikohan nyt kapteenin tyylisiä. Istui pöydän takana ja sanoi, että mihin poika laitetaan. Sanoin siihen Santahaminaan. Ukko antoi mulle katseen, että oletko varma? Siellä pitää kantaa luotisuojaliivien lisäksi ballistista levyä, joka painaa 16 kiloa ekstraa. Sanoi, että joo, sinne vaan. Sinne vaan. Ja sitten hän sanoi, että no laitetaan poika Santahaminaan. Ja se oli siinä. Santahamina on jotenkin tosi haluttu paikka. Just sen takia, että se on pääkaupunkiseudulla. Niin, mikä oli mulle hauskaa tossa, että mä asuin silloin vielä mun vanhempien luona Pohjois-Espoossa. Santahaminasta meidän talolle ajaa noin 50 minuuttia. Okei. Okay. Että tämä on tätä pääkaupunkiseudusta pääkaupunkiseutua, ja tämä on nimenomaan autolaajoa, ei julkisilla. Okei. Okay. Autolaajoa, ja ironista tässä oli se, että melkein saman verran olisi varmaan no Upinniemeen ajanut, ja sitten tonne Vekarajärvelle käy, kun menee bussilla, niin ei ole hirveästi enempää. Että ajallisesti tämä oli, mutta ehkä se jotenkin vahvisti mun tätä pääkaupunkiseutulaista identiteettiä. Ja hauskasti nyt kaikkien näiden vuosien jälkeen olen päätynyt asumaan Herttoniemeen, joka on ihan siinä naapurissa. Jotain ollut ennen sitä nähnyt muuten kuin Santahaminaan mennessä. Aika läppä. Mutta tiesitkö jo noista linjoista? Olitko tietoinen? Halusitko jo silleen, että okei, kaupungin taistelijat? En oikeastaan. Isoveljeni oli ollut pari vuotta aikaisemmin, ja hän oli Santahaminassa. Jaa. Hän päätyi VIP-kuljettajaksi, sotilaspoliisiin, 9 kuukauden nakki. Hänellä vaikutti olevan oikein kivaa. Hän ajeli siellä Volvolla ja söi munkkeja. Ja joskus tulee lukiosta kotiin, katsoi, onpa se hieno Volvo meidän pihassa. Tuu siellä poika pelaa blekkereen ja syö mäkkisafkaa. Mäkkisafkaa ja niin sanoi, että 2 tunnin päästä pitäisi hakea kenraali. Eihän se armeija niin paha olekaan. Niin sitten siviilipalvelus jäi niin kuin kattoseksi heti sen jälkeen. Oletko ikinä miettinyt muuten siviilipalvelus? Ei käynyt mennessä. Ei edes tuolla armeijassakaan. Ei oltu niin kuin lähelläkään. Mä tiedän, että monille niin kuin, tiedät, että aina huutelin siellä. Mä lähden sivariin tai jotain tollaista, että uhkailuun. Niin. Ei mullakaan käynyt ikinä mielessä. Mitä mä teen sivariin? Joo.
Siis nimenomaan vuoden nakki. Mm. Kyllä mä mieluummin olisin vuoden intis kuin vuoden sivaris, jos oli sellainenkin vaihtoehto. Joo. Olisit sä? Vähän riippuu mitä tekisi. Että. Joo. Ja sitä samaa hommia tekisi, niin... Mikäs siinä? Mietit sä ikinä, että sä olisit ollut niin kuin alikki tai kokeilla siellä? Niin, jälkeenpäin vähän mietin, että... Ei se ehkä ei se ollut niin huono juttu, kun sieltä halusi kiiruttaa ulos, kun ei ollut sellaista paloa. Mm. Mutta sitten kun meni, niin mä menin siitä suoraan vuodeksi AMK-ohan. Mm. Ja no se oli vähän semmoinen, että mä olin vuoden siellä. Ja sitten mä menin tuonne Vaasan kauppatieteelliseen. Ja. Niin, se vuosi oli melkein kuin hukattu. Jälkeenpäin mä oon ajatellut, että... Ja ei se hukattu ollut tällä kohdalla. Huonosti sanoin, mutta jälkeenpä mä ajattelin, että jos vuoden olisi ollut, niin sitten olisi ollut puoli vuotta aikaa opiskella, tehdä kaikkea, niin kuin vaikka pääsykokeisiä miiliä. Niin, ei se olisi ollut maailman pahin. Ja kyllä mä luulen, että musta olisi voinut tulla ihan... Ja mä olisin voinut nauttia siitä alikista kokelaisuudesta. Mun mielestä olisi ollut tosi läppää, jos sä olisit niinku... Millä? Mitä tarkoitat läppä? Ei siinä, että sulla on niinku hyvä huumorintaju. Ja sit kuitenkin sä osaat tehdä asioita vakavasti ja sä ymmärrät niinku tilanteen vakavuuden, mutta sä osaat pitää hauskaa samalla, tiedätkö? Se oli ehkä meidän tupa tietyllä tapaa. Mm-hmm. Me tehtiin asioita, okei, no kyllä me aika paljon perseltiin, mutta meillä oli hauskaa. Mutta sitten kyllä me osattiin niinku käyttäytyä silloin, kun tarvitaan. Ainakin suuri osa meistä. Kyllä. Oh man. No, mikä on sun mielestä niinku paras muisto entistä? Mitä sä muistat? Sen ei tarvii välttämättä olla hyvä muisto, mutta semmoinen, mikä jää mieleen. No, onhan niitä muutama. Tänään just kun, niin eilen just kun ajelin tuossa autolla, mietin, että nyt on niinku, mennään tasan 6 vuotta sitten oltiin jossain metässä ryynäämässä. Ja 6 vuotta on se niinku järkyttävä pitkä aika siihen, mitä on tottunut vertaamaan asioita, mutta... Onhan niitä on muutama. Yksi on se, kun meidän rakasta tupaa me vähän simputettiin. Joo, ja sitten tultiin nöyränä vähän lakki kourassa pyytämään anteeksi, koska tämähän olisi ainakin, sanotaan nykypäivänsä, mutta senkin päivän standardeilla, niin meillä olisi ollut aika hyvät eväät sanoa ja sanoa siinä vääpelillekin, että mennyt pikkusen raja, mutta... Kyllä ne on ne kovat fyysiset haasteet, mitä oli, ja sitten sen jälkeen se olo, että tuli selvittyä, kun koko yö marssittiin ympäri Helsinkiä ja tultiin saareen vielä vähän konttaamaan, konttaamaan jäisessä ojassa. Ja sitten lopulta tämä on ryhmätaitokilpailu loppu, noin joskus kello 11, ja koko komppania menee suihkuun vaatteet päälle, koska oli niin mudassa. Ne oli litimärkiä ja mudassa. Ja sen jälkeen vaan siellä suihkyssä. Eihän siinä hirveästi enää mistään mitään tajunnut, kun oli 24 tuntia hyysänä. Se uni, minkä sä saat sen jälkeen, tuollaisen niin 24 tunnin niin kuin ryynäämisen jälkeen, oli, niin kuin, se oli jotain ihan omaa luokkaa. Sä voit nukkua vaikka niin seisalteen. Niin joo, ja mä en tiedä, pystyykö sitä laittaa samaan kategoriaan kuin uni. Se on lähempänä koomaa, koska sä, niin, sä et muista siitä unesta mitään, sä suljet silmät, sä katoat, sitten sä avaat silmät, sä et tiedä kuinka monta tuntia on mennyt, sun olo on niin kuin sä olisit kävellyt portaalin läpi jonnekin toiselle ulottuvuudelle, se on niin erilainen siitä, kun sä suljet silmät ja siitä, kun sä heräät. Mm. Ja se on aika semmoinen kokemus, mitä pakko suositella kaikille, että se on niin kuin, en tiedä, mulla kävi koko ajan mielessä, että kuinka paljon keho ja mieli pystyy kokemaan asioita läpi. Mm. Koska tietysti me eletään niin kuin hyvinvointivaltiossa, missä kaikki asiat on aika helppoa verrattuna niin kuin muihin maihin. Niin, päivän haaste on käydä tunti punttisalilla ja ottaa kevyt hiki päälle. Ja senkään tappele, että jaksaanko mä lähteä? No en mä tiedä. Niin, ja sitten sit kun vetää tuollaisen hullun reissun tai tuollaisen hullun niin kuin kokemuksen läpi, niin mulle tuli vaan silleen, wow, mä pystyn tehdä tällaisia asioita. Että mä pystyisin varmaan tehdä vielä enemmän. Tiedätkö, se on jotenkin itsevarmuus tai semmoinen itseluottamus tuli. Mm-hmm. Lähtikö sulla muuten paljon painoa Intissä? Tai sait sä painoa? En kyllä muista. Mä laihduin huolella. Mun meni varmaan 15 kiloa, tiedätkö? Joo.
Mä luulen, että mulla oli niin optimaalinen kehon rakenne jo siinä vaiheessa, että... Miten sä kehut itse? Luontoäiti oli silleen vaan, että eihän me tätä voidaan enää parantaa. Niin tehtävä kuin tehtävä. Tämä jätkä voi seittää vaikka utin rykmenttiin suoraan sieltä. Niin kuin, ei, rehellisesti en muista. Mehän käytiin siinä, me oltiin mukana semmoisessa kuntotutkimuksessa, missä tehtiin kehon mittaus. Joo, munkin piti mennä siihen, että mä lähdin pois, tiedä miksi. Mutta anyway. Joo, tehtiin semmoinen kehon mittaus. Sitten me päästiin kesken palveluksen 2 kertaa viikossa salille. Joo. Ohjattuun oikein maanpuolustuskorkeakouluun. Yliluutnantti siellä meillä ohjeisti, että minkälaisia tehdään. Joo. Harjoitteita ja sitten olikohan kuukauden vai 2 jälkeen. Varmaan 2 kuukauden jälkeen oli uudet testit, että juosti tietty matka. Ja... Paljon siinä muuten, tai siis huomasit sä eroja? Niin kuin, oliko ne huomattavia eroja? Ei. Siis... Okei. Okay. Niin... Mä sanoin, että mä olin hyvässä kunnossa, kun me lähdettiin sinne. Mä oon koko urani harrastanut vähän aktiivisesti urheilua. Ja mä olin hyvässä, niin kuin, ehkä jokseenkin paremmassa kunnossa. Mutta kyllä sen, kun juoksemme, me juostiin täysvarustuksessa 2 mailia. Kyllä se oli molemmilla kerroilla, se oli ihan perseestä. Että... Niin. Tarpeeksi kun vaan juoksee, niin kyllä se on aina niin tota... Hankala. Kyllä nyt jos lähti semmoiselle reissulle, niin voin sanoa, että kyllä siinä happea haukkoisi vähän enemmän. Mutta huomas, miten muut, okei, siinä kuntotestissä oli muitakin tyyppejä, right? Ja muistatko yhtään, että kehittyykö niiden kunto, kun ne kävi töissä tuossa jutussa? Sä oot kuitenkin silleen urheilu, niin kuin sanoit. Niin. Paras olisi ehkä se mittari, että kun juostin 3 tonnia Intin alussa ja Intin lopussa. Itse juoksin varmaan 150 metriä enemmän alussa kuin alussa. Joo. Mutta sitä statistiikkaa voisi verrata, että kuinka paljon se on. Ja mä luulen, että se on huomattavasti parempaa. Ja sitä armeijassa varmaan käytetäänkin jonkinlaisena mittarina. Mutta sen muistan, kun meillä oli kertausharjoitukset 2 vuotta kun armeijan jälkeen päästiin sieltä, niin oliko se nyt 6 päivää, viikon aikana oli 6 päivää, niin siellähän meidän huoltojoukot hukkasi soppakauhat ja me ei saatu yhtenä päivänä ruokaa, että piti syödä vaan sämpylöitä. Mä en muista yhtään tuolla, mutta anyway, kerro vaan. Joo, siis yhtenä aamuna oli, että siinä on puuroa aamupalaksi, siinä on kello 6-7 aikaa. Sitten kaikki oli innoissaan. No niin, saatiin 2 sämpylää. En mä tiedä, onko kaikki innoissaan siitä puurosta, mutta go on. olimme innoissamme siitä, että saatiin 2 sämpylää. Normaalisti saa 1. Ja sitten sieltä kappari huutaa, että älkää syökö 2 sämpylää. Sä oot niin päivällinen kanssa. Ja sä, kuinka näin? No soppamiehet hukkas kauhat jonnekin lukkojen taakse, että tänään ei sitten tule päivällistä ja... Se ei luonut hirveästi uskoa tähän Suomen maanpuolustusvoimien huoltoketjuun, mutta siinä 6 päivän aikana sin muistan, että laihduin 7 kiloa. 6 päivän aikana? Joo. Kun on hyvä weight cutti. Se oli semmoiset 8-6 mentiin 80. Iso osa Intti on runtu. Olisiko Intti mitään ilman runtua? Runnun me tarkoitetaan sitä military discipline. Mitä se on suomeksi näin? Sotilaskuri. Sotilaskuri. Miten se yksi huutaminen meni? Sille paras kuri on itsekuri tai jotain tällaista. Pisti meiltä aina huutelemaan random shittiin. Ainoa syy, miksi mä haluaisin mennä ehkä alikersantiksi tai kokelaksi, on, että pääsee huutelemaan tyhmää ja sitten niin sit siinä on joku 30 aikuista miestä, jotka toistaa, mitä sä sanot. Ja sit se valta itsessään, että hän toistaa mua. Hei, mitä jos mä sanon pylly? Sanoitko se pylly? Minä et pylly! Sit kaikki pylly! Sit se on silleen, vitsi, tää on kivaa. Anyway. Ehkä alikersantti ei ole sun paikka. Tää lähti nyt heti lapasesta. Eiks niin? Vallan väärinkäyttö. Mitä mieltä sä oot Suomen sotilaskurista? Sotilaskuri on... No sehän, siis faktahan on se, että ei armeija pysty pyöriin semmoisella onpas kivaa, kaikki pelaa, päätetään yhdessä mikä on parasta. Samalla tavalla kuin jääkiekkojoukkojakaan voi pyöriä sillä tavalla, tai ammattilaisjääkiekkojoukkoja sanotaan, että siellä kaikki yrittää päättää, että mitä tehdään.
mikälainen pelaaja meidän pitäisi ostaa, vaan siellä pitää olla ihmiset, jotka, tai tietty hierarkia, niin kuin hyvin monessa elämässä. Ja armeija, kun puhutaan niin painavista asioista, että potentiaalisesti kuolemaan lähteminen, niin se on hyvin hankala päätös tehdä itse silleen, että mennään nyt yhdessä 20 ihmistä tänne hankalaan tilanteeseen, missä me saadaan kuolla. Ja siihen, että armeija voisi millään tavalla funktioida, niin pitää olla kuria. Pitää olla hierarkia, pitää olla järjestelmä, joka mahdollistaa sen, että ihmisiä voidaan käskyttää tekemään asioita, joita he eivät ehkä itse niin, tulisi siihen lopputulokseen tehdä. Sitten tietenkin on erikseen nämä kurin metodit, että onko se niin tärkeää, että laitat ruudullisen lakanan tietyllä tapaa. Joo, nykyäänhän ei ole enää. Pystytkö tämä sanoa kehitykseksi, että on niin kuin vähentynyt tuollaista asiaa? Se on tietynlainen kehitys, I guess. Niin. Oikeasti mulla ei ole pää siihen pinkkaan. Mä en ole saanut varmaan kertaakaan sitä kuntoa. Joka päivä mun meni pieleen vaan sen takia, että yöllä ei saanut sitä kuntoa. Tiedätkö, niin kuin, se niin kuin määrä, ärsytys, mitä siitä tuli, vaan se, että ei tässä ole mitään järkeä, eihän toi mene edes kuntoon. Niin. Niille, jotka eivät asiaan ole vihkyytyneitä, niin kyseessä oli päiväpeite, joka piti... Joka oli ruutuja. Niin, joka ilta piti tietyllä tapaa, hyvin tietyllä tapaa. Armeija oli oikein laittanut viralliset ohjeet, miten pinkka kuuluu taitella. Ja se oli hyvin epätavallinen tapa taitella, mitä en ole eläessäni nähnyt niin turhan monimutkaista tapaa taitella mitään. Ja sitten siinä joka ilta mitoiteltiin, että kuinka hyvin osaat tämän pinkan taittelun. Kyseisen artikkelin taittelun. Niin. Kela, kun sulla olisi joku vaimo, joka niinku vaatisi samaa. Sä olisi silleen, et tuu nukkuu ennen kuin toi pinkka on tehty. Mä en ole varma asiasta, mulla on hyvin suurella todennäköisyydellä sama, että hän ei ole vaimoni. Niin pitkästä, niin kuin hirveän pitkään jo tuolla mennä. No siis tämä tilannehan vaatisi sen, että hän ensimmäisellä viikolla avioliittoa me aloittaisi tämä. Ja sitten toisella viikolla saattaisi nukkoa vaan niin kuin ilman lakanoita. Tiedätkö, tuosta kurista vaan tulee mieleen se, että me ihmiset ollaan erilaisia. Joillekin riittää, että sä sanot kerran. Toisille riittää, että sä sanot vähän kovempaa. Toisille, että sekään ei riitä, vaikka sä hakkaat sen, se ei tee mitään. Siis niin kuin, tää on vaan niin kuin to illustrate, että meitä on erilaisia ihmisiä. Niin, ja jotenkin, spektrumilla. Joo, spektrumilla. Ja jotenkin intissä se joukkopaino on ehkä mun mielestä paras tapa saada joku kuriin. Vertaispaino, tietysti. Mutta sit on myös tapauksia, niin kuin sä muistat meidän kanssa, että siellä oli joita, joita ei vaan kiinnostanut. Ne luuli, että ne on niin kuin ylempänä kuin muut ihmiset, tai en mä tiedä, mitä niiden päässä niin kuin liikkuu, tai tämän kyseisen henkilön. Niin joskus tuntuu vaan siltä, että Suomen armeijassa on tosi lepposa meininki. Että jos olisi joku toinen armeija, niin tiedätkö, kyllä siellä niin kuin rikottaisi se jalka, tiedätkö. Silleen jää vaan käyttäytyy. niin. Ja niin, Suomen monessa armeijassahan on palkka-armeija. Ja siellä jos joku tekee sun elämästä aktiivisesti vaikeeta, niin sitten siellä ottaa nämä sun vertaiset ihan keinot käyttöönsä, että sut aktiivisesti painostetaan olemaan tietyllä tapaa. Mutta niin, faktahan on se, että armeijassa mikään, mitä vaaditaan tavalliselta 6 kuukauden ja 9 kuukauden ihmiseltä, ole niin vaikeaa, että se olisi oikeasti ylitsepääsemätöntä. Faktahan on se, että sulla on joku blokki tai joku semmoinen niin kova inho auktoriteettia vastaan, että sä vastustat sitä vaan ihan siitä vastustamisen ilosta. Ja siinä samalla teet sitten kaikkien elämästä ikävämpää. Myös niiden varusmiehien, jotka on siellä palveluksessa, jotka käskyttää sua, ja niiden varusmiehien, jotka palvelee sun kanssa. Ihan sitten omalla tavallaan semmoista, no se voi olla itsekkyyttä, se voi olla semmoista, että sä haluat kaaosta vaan kaaoksen takia, tai sitten sulla on jotain muita ongelmia. Joo. Mä veikkaan, että se on muita ongelmia. Joo, mutta sehän on vaan suunniteltu ihan syystä niin se systeemi, että jos kaikki hoitaa hommansa, asiat hoituu hyvin. Ja sitten niin kuin se systeemi eliminoi kaiken häiriökäyttäytymisen sillä, että sitten kaikki kärsii. No, sellaista se on. Mutta en tiedä, mun mielestä
runtu oli, en mä tiedä, tää saattaa kuulostaa siltä, että mä oon masokistinen. Missä se sanotaan masokistiseksi, joka tykkää vähän kärsimyksestä. Mut se oli silleen, mun mielestä se oli niinku hauskimpi juttu, että silloin kun me saatiin runtuun, tai kuulostaa sairaalta, mut se, että sä saat runtuun ja sit yhdessä kärsii, niin sit se kärsimys ei niin paha. Mut sit jos on sellaiset, että kaikki alkaa vihaa, ne jotka niinku kärsii siinä vihaa toisiin, niin sit saa ystävää. Toinen asia ehkä, tää on vähän aiheesta toiseen, on se, että kun sä teet jotain vaikeeta niinku ryhmätaitokilpailu, tai mikä se oli RTK, eikö se ollut ryhmätaitokilpailu tai tämmönen? Hankala testi, sanotaan tälleen, että monta vaihetta kestää 24. Ja se alkaa silleen, että sä ekaksi kävelet jostain Rastilasta Santahaminaan. Se on se alkuvaihe, ja sitten alkaa silleen, että ne pistää sut niinku kaasukammioihin, ja sitten pistää jotenkin nopeasti se kaasunauri päälle, mitä ketään ei saa oikein, ja sitten jengi vaan laattaa siellä ulkoon, niin sitten se niinku jatkuu siitä. Joo, sen voi sanoa, että Suomea vastaan kannattaa käyttää kaasuaseita, koska varmaan 100 ihmisestä varmaan 2 oli kaasunauri niin, että ei tullut kyynelkaasusilmä. Se juttu on siinä, että se oli niin ärsyttävää pistää se kumipuku päälle ja kaikki ne muut. Sun iho ei hengitä siinä ollenkaan, sä hikoilet, vaikka olisi kuinka kylmää ulkona. Niin jengi ei vaan halunnut harjoitella sitä tarpeeksi tai tehdä sitä kunnolla. No, siis mä oon yksi niistä henkilöistä, ja, jotka vaan itki siellä, kyllä kaasu tuli. Niin, no mut kuitenkin se pointti siinä, että kun on tuossa RTKs ja sit jossain vaiheessa oot ihan hukas, minne päin sun pitäisi mennä, missä on seuraava rasti. Sitten sun tiimissä on loistavia tyyppejä. On sellaisia ihmisiä, jotka on silleen, hei, let's go, pidetään hyvä ilme päällä, täällä me päästään. Tiedätkö, ihan sama mitä tulee, jos ilma on hyvä, niin se on paljon helpompaa. Niin. Sitten on ihmisiä silleen, alkaa kiukutella siinä kuin joku 5-vuotias, tiedätkö. Ja sit sä oot silleen, että toi sun kiukuttaminen ei auta yhtään. Se vaan ärsyttää meitä vielä enemmän. Niin. Tiedätkö? Niin, varsinkin semmoisessa väsyneessä stressitilassa, niin pahintahan mitä sä voit tehdä on, että sä et tarjoa mitään ratkaisua, sä tarjoat pelkästään negatiivista energiaa siihen, mikä sitten hyvin äkkiä, jos sä oot itse väsynyt, sä koetat vaan selvitä tästä, silleen, mennään nyt, joko on vaan silleen, että odottakaa, mulla on kivi kenkessä, sit on silleen, no okei. Okay. Mikä toi ääni on? Odottakaa. Ja ne aina kuulostaa ton kuuloset. Joo, ja sitten niin kiroillaan ja itketään. Vittu, kun tää kenkeilee. Ota se kivi pois ja jatketaan matkaa. Et ei tässä niinku, stressitilanteissa se on hankalaa kontrolloida itseään. Ja sehän on niiden pointti, että koitetaan testaa, että miten sä hyvin sä pystyt kontrolloimaan. Mutta jos sun ensimmäinen vaisto on mennä semmoiseen hyvin negatiiviseen paikkaan, niin sun ehkä pitäisi pohtia vähän, että mistä se johtuu. Niin, ja sitten ehkä se voi varmaan johtua siitä, että monilla meillä on ollut tosi helppo elämä tietyllä tapaa, että ei ole joutunut oikein kärsiä. Ei siinä, että mä sanoisin, että ihmisten pitäisi mennä aktiivisesti, voisi, että ei hakkaa, mutta että mä oon vähän kärsiä. Vaan tiedätkö, että ei ole vaan tehnyt mitään sellaista, missä vaatii tosi paljon, tiedätkö, enemmän kuin... Joo, ei tarvinnut... Mukavuusalueen ulkopuolella. Niin, ja varsinkin sitä voi tehdä hyvin helposti vapaaehtoisesti, että et on mennyt oikeasti puskemaan itseäsi, vaikka sanotaan juoksen rappusi niin pitkään, että tulee oikeasti vähän heikko-oloja. Aina kun sulla on tullut vähän lähtenyt juokseen, sulla alkaa vähän hiertää jalka tai sitten vähän hengästyttä, niin sitten sä kävelet taas 100 metriä. No sitten sä juokset taas. Ei silleen, se ei ole pelkästään fyysistä, se on myös henkistä. Aina jos sulle tulee epämukava olo, ja sä lopetat, niin sä teet kaikista muussakin. Mut joo, pakko sanoa, että kasvu on ollut niin tyypejä, ja aina hauskaa, vaikka kuin väsynyt on. Silloin kun sä oot väsynyt, se juttu on vaan väsyneempää, ja se on silleen hauskaa omalla tavalla. Sanoisit sä, että mä oon ehkä myös niin, mä en tykkää hirveän helposti niin kuin lähteä ihmiseen, tai onko se? Sano vaan. Sä saat sanoa ihan rehellisesti. Niin tää olis hyvä kaiken... Cut! Niin tää on hyvä, että kaiken tämän jälkeen me oltais molemmat niitä pahimpia valittajia. Eiks niin? Mä varmaan valitan. Tai siis mulla on semmonen... Mua ehkä ärsyttää kaikista eniten se, että jos mä en pysty tehdä asialle mitään. Joo, semmonen kontti. Ja susta mä sanon sen, että sä olet... Muistaakseni Khan nimi tarkoittaa soturia, jos oikein... Muista, ja sun isäkin oli niin taistelusukeltaja. Taistelusukeltaja, oliko se Bangladeshin armeija. Niin kyllä mä sanoisin, että
sussa on semmoinen taistelijan geeni. Että sä oot niinku aktiivinen muussakin elämässä. Ja sitten kun niinku homma menee raffiksi, niin en mä sano, että meidän niinku armeijassa olisi yhtään semmoista super Navy Sealia ollut. Mut kyllä siellä oli, sä kuullut niihin jotka niinku ei alkanut itkeä, oli helppo operoida. Ja tosi diplomaattinen ja silleen. Joo. En mä niin pystynyt hirveästi vastaan. Kyllä hyvä. Jos mä tein jotain, mä tein sen silleen, että ketään ei huomaa sitä. Tiedätkö? Mä olin vähän sellainen. Joo, ja ei, Suomen armeijassa ei todellakaan tarvitse olla mikään sankari. Että kato, se juttu on siinä kassu, tiedätkö, että mä en ollut isoin tyyppi, tiedätkö, meidän. No, mä olin aika semmoinen keskiverto, tiedätkö, kunnossa ja tiedätkö, fyysisesti ja tälleen. Mutta mä olin aina valmis niin kuin menee. Eihän se ollut hauskaa munkaan mielestä aina. Ja jopa duuniskin nyt, että joskus tulee sellaisia tilanteita, että mä en oikeasti tiedä, mitä tekisi. Ja tekisi mieli mennä sille kyykkyyn ja sellaiseksi pieneksi. Sikiöasentoon. Sikiöasentoon ja sitten niin silleen, että mä en halua elää tätä hetkeä. Mutta sitten, tiedätkö, pitää vaan ottaa vastuut. Se on tosi epämukavaa. Mutta sitten sen jälkeen, kun se tilanne on ohi, sulla tulee niin paljon parempi fiilis, vaan sitten normipäivässä tulee niin paljon hyvä, paras päivä. Kyllä, kyllä. Ja hankalin haaste ehkä, mitä päivittäisessä elämässä kokee, on se, että ei tiedä, mitä tehdä. Että se, niin kuin, vaikka sulla olisi joku iso työmäärä, ja sä tiedät, mistä aloittaa, miten edetä, niin eihän se tunnu niin hankalalta. Mutta sitten, jos sä oot niin kuin, vähän vailla suuntaa, sä et oikein tiedä, mitä tehdä, mistä aloittaa, niin sehän on semmoinen nykymaailman isoin ansa. Jos sä pääset armeijasta, sä et oikein tiedä, mihin suuntaan lähtee. Sanotaan, että sä oot käynyt lukio. Ja sitten mihin mä nyt menen? Intiin. Niin, sit sä käynyt lukion, sä oot käynyt intiin. Ja sit sä pääset vapautumaan. Sittenhän niin meneekö mä ainakin AMK? Meneekö mä ainakin yliopistoon? Mihin mä menen? Ja se on hirveän hankalaa. Ja nykyään mä luulen, että se johtuu siitä, että esimerkiksi AMK:ssakin joku liiketalouslinja on niin suosittu. Kun se on semmonen vähän lukion jatkona nähdään. Niin. Että se on vähän semmoinen suunta, jos sulla on semmoista vahvaa suuntaa. Niin. Ja en mä sano, kokeilemaan niin eri asioita. Joo, ja mä en mä sano, että se on hyvä tai huono, mutta se on niinku semmoinen selvästi tunnistettava trendi. Joo. Ja hyvä mun on itse puhua, ainakin KTM:llä ei mulla ollut mitään vahvaa. Sinne pääsi kokeilla ja näin päin pois. Ja sehän KTM on hyvin samaa jatkumoa, vaan niinku pikkusen hankalampi päästä sisään. Siitä, että en tiedä, mitä teen. Ja siitähän viime vuosikymmeniä kauppatieteellisten koulujen suosiokin johtuu, että se on niin kuin tullut semmoiseksi jatkumaksi. Joo. Se vähän muistuttaakin semmoista lukiomeininkiä, mutta vähän vanhempaa porukkaa. Niin kuin jos sä mietit silleen, lukiossa oli kotipileet ja kaikkea tällaisia, niin eikö se ole vähän sama? Tai siellä on se sama vibe, semmoinen. Niin, se on kaikissa yliopistoissa, mä luulen, että yliopistokaupungeissa. Okay. Niin. Tälleen. Mutta joo, ei, nyt mun vinkki on kaikille nuorille, että keksikää mitä teette. Se on sanotaan, että se on aika heikko. Kuunnelkaa kassusetää. Niin. Nuoret, nyt kassusetällä. Keksikää jotain ja tehkää se. Joo. Mä opiskelin itse asiassa siihen pääsykokeeseen samalla, kun olin intissä. Ja ei se ollut niin vaikea mulle matemaattiset jutut on. Tai silleen en ole mikään matemaattinen nero, mutta silleen aika peruskeski hyvä matikassa ja tälleen. Pääsin IT, joku AMK IT-alalle. Ei mulla ole mitään hajua, että mä haluaisin tehdä sinne. Mä en oikeasti tiennyt hirveästi mitään IT:stä. Mä vaan menin vaan silleen. Parempi tehdä jotain ja ehkä niinku just jatkuvasti kokeilla ja pistää itsensä niinku mukavuusalueen ulkopuolelle. Vaikka se on ehkä sellainen asia myös, niinku, mikä mä koen intis on negatiivista siinä mielessä, että kun sä tuut himaan sieltä, niin et sä haluu tehdä mitään muuta kuin nukkuu, syödä. Ja jos sulla on tyttöystävä, niin viettää sen kanssa aikaa. Tiedätkö, mitä meinaan? No, sä menet sellaiseen niin kuin primal needs of a human being, tiedätkö? Tosi semmoiset yksin suihkussa, tiedätkö, oma sänky, noi tuntuu jo niin hyvältä. Kyllä. Sit kun intti loppuu, ja sit sä jatkat sitä vähän aikaa, mutta sit jollekin se jää vaan päälle, tiedätkö, semmoinen laiskaelämän tyyli. Niin. Monesti varsinkin siinä armeijan loppupuolella tulee semmoinen, että tehdään vain niin kuin sellaiset, ettei tule huutoa. Että operoidaan semmoisilla minimikierroksilla, tai päästään siihen juuri riman yli. Ja sitten kun se loppuu, kaikki rakenne lähtee,
Ja sit kukaan ei ole sanomassa, mitä teet, niin sit sä oot siellä, ai että. Pääsee röppään. Niin. Niin. Ja se ongelma on se, että jos se mielentila jatkuu, esimerkiksi sanotaan yli viikon, niin sitä se alkaa tuntua vähän jo semmoiselta huonolta. Ja sit tulee semmoinen läskiolo, tiedätkö, semmoinen laiska läskiolo. Joo, just. Semmoinen ponneton, mitä mä tänään teen. Tulee syyllisyyttä siitä, että en ole tehnyt tarpeeksi. Me tarvitaan, se kuuluu hyvinvointiin, musta tuntuu, että sulla pitää olla jonkun verran haasteet ja päässä siitä haasteet yli. Siinä tulee semmoinen voittaja olla hyvä fiilis. Joo, ehdottomasti. Sen takia se on mielenkiintoista, nytkin on niin kuin Amerikassa yksi presidenttiehdokas. Muistanko nyt oikein Andrew Young, joo. Pitää ehkä tarkastaa ne nimet. Hän ajaa ihan sen ehdolla, että jokainen amerikkalainen saisi tonnin kuukaudessa. Siis toi basic income. Joo, tonnin kuukaudessa. Se oli brändätty uudestaan sen basic income, vaan se on freedom dividend. Eli vapausosinkoa siitä, että nämä, jokainen asukas saa 1 000 euroa tai 1 000 dollaria kuussa siitä, että hän on osana maailman rikkainta ja hyvinvoivaa valtiota. Jokainen saa tonnin vaan sen takia, että ne tuottaa hiilidioksidia ilmakehään. Tämä on hirveän nihilistinen näkemys tähän ajatukseen. Hänellä on tosi hyvä siitä, että itse asiassa me voidaan puhua tuossa seuraavassa klipissä tuosta. Joo. Ihan hyvä aihe, mistä tykkään. Universal Basic Income. Tämä meni vähän aiheessa toiseen, mutta ei se haittaa. Mitä mieltä saat siitä? Niin, tämä on hyvin monimutkainen taloudellisesti systeemi. Oh. Ja siellä kaikille alettaisiin antaa perustuloa. Ja se on Suomessakin flirttailu jonkin verran. Että kaikki muut tuet poistettaisiin ja otettaisiin vain yksi joku basic juttu, mitä saa hakea. Ja siihen suuntaan se on vähän mennytkin, kun opiskelijoiden asumistuki lakkautettiin ja mentiin perusasumistukeen. Ja. Mutta joo, tämä Andrew Young, demokraattien presidenttiehdokas, hän on hyvin, ainakin oli vähän aikaisesti hyvin tuntematon. Ja hän nyt on monessa paikassa ollut paljon esillä, ja muun muassa ehkä isoiten Joe Roganin podcastissa, joka on yksi varmaan maailman kuunneluimmista. Joo, siis Joe Rogan, hän on niin kuin sellainen, jota mä fanitan tosi paljon ja ehkä saanut inspiroinut mut niin kuin tähän hommaan. Joo, hän on niin, niitä vanhan liiton podcastaajia, ja siellä se selitti tosi mielenkiintoisesti tämä Andrew Young, että niin sanottua vapausosinkoa jokaiselle amerikkalaiselle kaikesta niin kuin riippumatta tonnikuussa. Ja tämä koskisi lapsia, vanhuksia, miljonäärejä, köyhiä. Ja sillä niin kuin pystyttäisiin boostamaan sitä, että jokaiselle taataisiin tietty elintaso, ja sitten olisi enemmän uskallusta yrittämiseen ja muuhun, ja sitä puhumattakaan, että miten paljon enemmän se boostaisi taloutta. Ihmisellä olisi enemmän rahaa niin kuin käyttää. Niin, rahaa. Miten paljon enemmän se boostaisi taloutta, kun laitetaan rahaa yksilöiden käsiin, eikä sen sijaan, mitä meidän rakas Donald Trump on nyt tehnyt, eli leikannut sitä isolta yrityksiltä veroprosenttia. Mikä on hirveän kiva, jos olisit omastut osakkeita, koska nyt tämän uudistuksen jälkeen niitä yllättäen täällä on indeksit ollut nousussa, koska yrityksessä on säästynyt veroissa ja näin päin pois, mutta ei se hirveästi semmoisetkaan leikkaukset valu noihin alaspäin. Laalikoille. Ei trickle down economics ei ole hirveän luotettava taloudellinen oppi, niin nämä monet republikaanit nojaa. Mutta hei, mulle tuli heti mieleen, että mä näin heti ongelmia jo tuossa basic incomeissa. Siis mä toivoisin, ja mun mielestä kuulostaa niin kuin näennäisesti hyvältä. Ja kyllä mä silti niin kuin äänestäisin sen puolesta, koska mä haluaisin sen mun tonnin. Mutta siinä on vaan se, että okei, jos lapsetkin saa tonnin ja sitten vanhemmatkin saa tonnin niin kuin per naama, niin sitten se menee aina silleen, että ihmiset kuitenkin alkaa käyttää, siis perhe alkaa ajattelee silleen, että hei, no sä sait tonnin ihan sama, anna sun tonni tänne mulle. Perhe saattaa käyttää sitä väärin. Okei, toi on vaan vielä ihan ok, kun se on perhetasolla. Mutta sitten niinku ihmissuhteet on kuitenkin tosi outoja. Joo. Ja sitten niinku väärinkäytöksiä tulee. Joo. Tässä niin
en tosiaan, että tämä oli hyvin, hyvin pitkälle viety ja pitkälle mietitty tämmöinen niin, ajatus. Ja nyt on ehkä väärä mies puolustamaan näitä yksityiskohtia tässä, koska en ole ihan niin jokaisen pykälän. Mutta hän vaikutti ainakin tämä Andrew hyvin pitkä niin siltä, että hän on miettinyt jokaiset tällaiset aspektit ja täydellinen ratkaisu on tämä missään nimessä. Ja. Mutta parempi ratkaisu monessa mielessä. Ja se rahahan tulisi pitkälti siitä, että alettaisiin verottamaan niin kuin noita isoja Amazoneja ja sun muita vähän realistisemmin. Mm. Koska monien firmojen efektiivinen veroprosentti on nolla, koska ne kierrätetään he vuokraavat monia pantteja, ei kun mitäs se menee, esimerkiksi Irlanti on heidän headquarters ja siellä omistetaan monia heidän patenttejaan, joita he sitten vuokraavat jenkkeihin ja sitten tätä käyttää heidän tarvii maksaa paljon pienempiä veroprosentteja sitten puhumattakaan näistä veroparatiiseista. Niin näitä alattaisiin verottamaan. Mutta konseptitasolla tämä vaikutti oikein toimivalta. Yksityiskohtia en ole ihan niin tutustunut. Jep, mutta toi kuulostaa siltä, että Amerikka on menossa, tai jos tässä tulee niinku pääjuttu, niin Amerikka on menossa enemmän sosialistiseen suuntaan. Joo, ja mielenkiintoinen ajatus on siinä, että nämä konservatiiviset kanavat ja muut, niin aina kun joku sanoo sosialistinen tai Bernie Sanders, joka edustaa vartavasti sosiaalidemokraattisia aatteita. Aatteita. Niin he aina sanovat samassa lailla. Mä oon katsonut monta klippiä. Fox Newsillä joku niin heidän kontribuuttoriinsa sanoo, että sosialismi, Venezuela. Haluatteko, että Amerikasta tulee Venezuela? Musta tuntuu, että syy, miksi Venezuela on millainen on, niin se johtuu enemmän just Amerikasta ja kaikkea, mitä niin kuin poliittisia juttuja siellä tehdään. Mutta anyway, tämä on vaan mun spekulaatiota. Siis Venezuela on Venezuela ylipäätään sen takia, että he pistivät kaikki munansa öljykoriin. Ja kun öljyn hinta puolittui, yllättäen heidän taloutensakin puolittui. Ja puhutaan siitä, että miten tämä heidän rahansa oli jaoteltu. Koska käytännössä se on kommunistinen maa. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä on tietty prosentti, jotka omistavat kaiken, ja loput eivät omista hirveästi muuta kuin. Ja miten se on niin kuin sit kommunistinen, jos siellä menee kuitenkin tollainen? No, oletko kuullut ikinä kommunismin erosta käytännössä ja kommunismin erosta paperilla? Niin. Paperilla on hirveän toimiva. Mutta sanoisit sä, että Neuvostoliitossa ei ollut elitistiä vai? Elitismia vai oliko siellä kaikki yhtä rikkaita? No ei. Se, että mitä lähempänä sä olet sitä pomoa, mistä. Joo, kyllä. Ja ihan Pohjois-Koreassakaan sanotaan, että siellä ylimystö saattaa elää hieman paremmin kuin keskiväki. Mutta käytännössä niin se on hirveän kiva omistaa. Meidän ihmisapina aivot sanovat, että hirveän kiva omistaa asioita, jos niitä voi. Jos muiden ei tarvitse omistaa niitä, niin ei se ole minun ongelma. Niin, tämä on ylipäätänsä silleen, että välillä kun itsellä tulee semmoinen himo omistaa ja jotenkin se tietyllä tapaa ahdistaa myös se vitsi, koska sä et voi omistaa koko maapalloa. Joko Bill Gates ei omista koko maapalloa. Se omistaa ison osan siitä, ehkä tosi ison osan, tai miten se suhteuttaa, mutta mä tiedän, niin kuin Buddha sanoo, tiedätkö, että jos sä et pysty ikinä omistamaan koko maapalloa, mutta jos sä, if you let it go, jos sä annat olla, et omista mitään, silloin sä omistat koko maapallon, koska silloin maapallo yrittää omistaa sua. Tiedätkö, siinä on semmoinen tietynlainen, mä en tiedä, tämä on semmoista filosofiallista sanahelintää. Mutta se juttu on siinä, että me eletään silleen, ihan kuin me asuttaisiin tässä maapallossa. Forever. En mä tiedä, ehkä tulevaisuuden teknologia jotenkin mahdollistaa sen. Who knows? Mutta silleen, että jos sä mietit kaikki sun ostokset, niin kun, että sä ostat vaikka kämpän ja sä ostat auton ja tällaisia sijoituksia, niin sä elät silleen ihan kuin sä et ikinä lähtisi tästä maapallosta pois. Mutta kaikki kuitenkin tietää, että me joudutaan jättää tämä maapallo jossain vaiheessa. Mutta se ei ole se ongelma, että sä teet fiksuja päätöksiä, vaan se ongelma on siinä, kun sä teet niitä päätöksiä,
jonkun toisen asian kustannuksella. Niin kuin sä myyt sun sielu tietyllä tapaa. Sä teet sellaisia epämoraalisia asioita. No mä puhun nyt ehkä Suomesta. Suomessa on ehkä, tää ei ehkä päde niin paljon Suomeen, niin. Kun täällä on kaikki kuitenkin pelittää semi hyvin verrattuna niin maailmaan. Joo. Ymmärrän pointin, että monen niin menestyksen mittari aina vaan se, että kuinka paljon saa kumuloitua rahallista omaisuutta. Mm. Sä koetat kerryttää sitä mahdollisen paljon, sä kuolet. No sit sun lapsen ja lapsenlapset koittaa kerryttää siihen sun perinnön päälle vielä lisää. Mm. Just juostaan ja jostain syystä kaikki maailmassa ei ole rikkaita, vaikka se on jatkunut. Ja tää on jatkunut nyt jo monta sukupolvea. Mut elintaso yleisesti koko maapallossa on parantunut. Joo. Sanoisit sä sen? Tai eikö se mene näin? Joo, se ei ole hirveä kuumaattu sanoa, että elämme paremmin kuin elimme 100 vuotta sitten. Joo. Se on mielenkiintoista, että mitenköhän tämä, mä teloitan tämän statistiikan, mutta olikohan niin, että 100 vuotta sitten me ei omistettu 80% tavaroista, mitä me omistetaan nyt. Tarkoittaa niin kuin, ihan yksittäisiä tavaroita, että silloin ei ollut esimerkiksi mikroja, jääkaappeja, kodinkoneita, mitään, niin kuin, mitä niitä tavaroita ei ole sitten keksitty. Mm. Ja nyt ne on niin kuin valtaosa meidän niin kuin omistuksistamme. Mm. Ja kai se on kysymys arvostaa, että ollaanko me nyt sitten onnellisempia, kun me oltiin silloin. Ollaanko me onnellisempia silloin, kun me keräiltiin marjoja metsässä ja metsästettiin mammutteja. Mm. Kuka tietää? Mm. Tai sitä voi kysyä itseltään, että oletko onnellinen? Niin. Mistä se johtuu? Tai en mä tiedä, mikä saa sut onnelliseksi? Mitkä asiat elämässä ylipäätään saa sut onnelliseksi? Niin, tämä on vähän hankala kysymys, mutta... Mutta eikö se ole hyvä niin kuin miettiä? On. Ja onnehan voi olla semmoista yksinkertaisia asiaa, mutta... Se on myös siinä, kun jotain asioita tapahtuu, niin se on hyvä pysähtyä ja arvostaa niitä. Mm. Koska jos sä, jo on vaikka jotkut hauskat, joku pitää sulle synttärijuhlat, sit sä oot silleen, oi kun kiva, vai niin kun voit pysähtyä ja ajatella, että kaikki nämä ihmiset välittää musta, joku tekee sulle jotain mukavaa. Sä oot silleen, no, onhan tää niinku ihan uskomatonta, että joku tekee mulle näin. Mm. Tää on ihan suoraan, että mielenterveyteen ja yleisen onnellisuuteen suorin verrannollinen on kiitollisuus. Mm. Et jos herät aamulla ja ajattelet, että sä oot kiitollinen jostakin asiasta, niin tää on ihan todettu, että se on suoraan verrannollinen sun yleiseen onnellisuuteen. Mm. Jos sä oot aina silleen hirveen heräät ja nyt mun pitää tehdä tää ja mennä tonne ja että töihin pitää lähteä ruuhka hirveellä, niin yllättäen sä et oo yhtä onnellinen, koska sun elämällä on semmoista hektistä suorittamista. Mm. Kun se voisi olla ehkä sitä, että jes, mä pääsen töihin vaikuttaa tai tehdä, mitä se teetkään ikinä siellä töissä. Että hei, niin. Pääsen niin kuin näkemään uusia ihmisiä olla. Joo. Jossain määrin se on tietoinen valinta, että haluatko keskittyä positiivisiin vai haluatko keskittyä negatiivisiin. Mun mielestä, jos mä vastaisin tuohon kysymykseen, niin mä sanoisin, että onnellisuus, nyt mulla on tää niin kuin niska aika jumis, niin terveys on yksi sellainen iso asia, mikä tekee sille ihan sama kuin paljon rahaa mulla olisi, mutta jos mä joutuisin elämään niin tämän niskakivun kanssa 20 vuotta, tiedätkö? Niin kyllä mä mieluummin, niin kuin, mä en pysty urheilla nyt kunnolla ja sitten kaikki tekeminen ärsyttää, tiedätkö? Joo. Niin terveys on ehkä semmoinen, sit niin kuin läheiset ihmiset ylipäätänsä, niin kuin, että yksinäisyys on semmoinen asia, mikä niin kuin on ehkä vastapuoliselle onnellisuudelle. Yksinäisyys on tosi paha. Kyllä. Että nämä on kuitenkin aika sellaisia epämateriaalistisia asioita. Terveys on okei, no tietyllä tapaa se on materiaalistinen, että se on fyysinen asia. Mm. Mutta se ei ole silleen, että okei, mä synnyin. No okei, jotkut syntyy sellaisiin vaikeisiin tilanteisiin, että on jotain kroonisia kipuja tai niin edelleen, vammoja niin edelleen. Mutta silleen, että se ei ole mitenkään rahan kanssa suoraan tekemisessä, tiedätkö? Mm. Donald Trump ei ole maailman terveellisin. Se on ehkä maailman rikkaimpia, mutta ei ole maailman terveellisimpiä. Ymmärrä sen, mitä meinaa. Niin, eikä, niin, mistä, niin kuinka sen tietää, kuinka hyvin hän voi. No, kun sä näet niin kuin ihmisestä ulospäin, että onko hyvässä kunnassa. Mutta joo, hänen mentaliteettiin hän kuvaa hyvin se, että hän herää joka aamu ja sitten
koko päivän sitä, että hän on koira, joka jahtaa häntä. Mm. Hän koittaa tehdä jotain sitä samaa niin tota, julkisuusmanagerointikikkaa, mitä hän on tehnyt viimeiset 50 vuotta. Se on toiminut hänellä valtavan hyvin, että hän on saanut paljon rahaa ja julkisuutta ja näin. Ja nyt se yhtäkkiä toimikkaa ja hänen ainut ratkaisu on tehdä sitä enemmän. Liitata jokaiseen negatiiviseen kommenttiin ja näin päin pois, ottaa kantaa kaikkeen. Ja sehän kuvastaa hyvin sitä. Ja perinteisesti se menee silleen, että eka sun pitää saada sun niin kuin fyysiset tarpeet täytettyä. Jos sulla on talo, jos sulla on ruokaa, jos sulla on puhdasta vettä, niin sit monesti siirrytään ajattelemaan niitä henkisiä asioita. Että kuinka voin, miten menee muuten ja näin päin pois. Niin tota, jos sulla on talo ja ruokaa, niin sitten yleensä mennään siihen eksistentiaaliseen kriisiin, että mitä minä teen. Ja mikä minun isompi tarkoitus sen jälkeen. Hei, teillä on podcast sun kavereiden kanssa. Kerro vähän siitä, mitä te teette siinä podcastissa. Pystyykö sitä kuunnella jossain? No tällä hetkellä se on ollut, me ollaan tehty sitä kavereille, että en nyt tässä mainosta sitä, että jos joku haluaa sen oikeasti kuulla, niin voi sitä sitten uudella. Se on todellakin semmoinen, se on puhtaasti omaksi huviksemme. Mulla ja minä ja mun kaksi opiskelukaveria, niin semmoista kerran viikossa kerääntää Skype-keskustelua ja sitten jutellaan ihan mistä huvittaa. Ja keskustelut on vaihdelleet ihan niin kuin poliittisista ongelmista siihen, että kuinka paljon Dave Bautista pystyisi juomaan dieseliä. Ja yhdessä päätimme Dave Bautista on siis tämä entinen showpaine, joka näyttelee nykyään Guardians of the Galaxyssä tätä yhtä. Onko se Thanos-tyyppi? Ei, se on semmoinen, hän on hyvin lihaksikas, on aina ilman paita. Niin. Joo, se on Guardian of the Galaxy, joo. Niin, se on vähän niin kuin tyhmä, tai silleen. Hän on omalla tavallaan älykäs. Joo, okei. Okay. Niin, se on ollut oikein hauskaa, ja se on mukavaa, kun sitä 10-15 ystävää kuuntelee. Joo. Optimistisena näin, en tiedä tarkkoja lukuja, mutta se on hauskaa, ja hekin saavat kuulla sitten, kun minäkin olen nyt Helsingissä ja monet on Vaasassa, niin saavat kuunnella minun kuulumisiani ja aina yhtä viihdyttäviä. Joo, mutta missä sun Instagramin tonne, jos joku haluaa, niin voi pistää sulle DM erikseen. Yeah, it's cool. Tämä on tosi siistiä, että teette podcastia ja toivottavasti pääset mut joku päivä sinne, että teet vähän puhua. Kertoo totuuksia teille. You know how it is. Katsotaan. Meillä oli kyllä yksi salaliittoteoria jaksokin, että nice. Siihen mä luulen, että olisiko sulla ollut hyviä. Joo, no en mä tiedä, onko mä niin tai siis ehkä joskus aikoinaan uskoin salaliittoteorioita enemmän. Se ongelma vaan siinä on siinä salaliittoteoriassa, että siinä on niin paljon asioita, mitä sä et pysty todistamaan. Mm. Ja sit se vaan menee sellaiseen, jos sä et niinku, jos sä pistät sun teoriaa faktojen päälle, jos sä pistät teorian päälle, niin sit se on vähän silleen... Joo, mutta siksi ne on teorioita. Yep. Nykyään se on niin erikoinen se salaliittoteorioiden ilmapiiri, koska internetissä liikkuu aina kaikenlaista, mikä on niinku puoliksi faktaa, puoliksi fiktiota ja sitten puoliksi jotain sekoitusta. Joo. Niin, ei oikein mihinkään. Kaikki kuvanmuokkaukset, kaikki se on liikaa. Joo, kuvanmuokkaukset ei ole enää sellaista niinku Photoshopia. Se olisi niinku perinteistä, tiedätkö, että jos joku Ferrari edessä ja sitten pistät liimat itse sen kylkeä tai jotain. Vaan se on niinku oikeasti mennyt sellaiseen tasoon, että se on vaikea oikeasti sanoa, että onko se kyllä totta vai fiktiota. Kyllä. Toi ehkä pistää myös sellaiseen tietynlaiseen kriisiin, niinku tietokriisiin, että me ei enää pystytäisi, sun pitää uskoa siihen lähteeseen, jotta se on totta. Vähän niin kuin uskonto. Sun pitää uskoa siihen lähteeseen, jotta se on totta. Joo, sun elämässä. Ja nykyään journalisteilla on tärkein valuutta, mitä niillä on uskottavuus. Joo. Koska jos sä kerran teet jonkun niin mogauksen, niin järkeväthän median kuluttajat on silleen, että tämä on tämä jätkä, joka teki uutisoita jotain niin aivan mitä sattuu. Se on vähän niin kuin se tarina, se poika ja sitten suden kanssa. Että poika, joka huusi sutta. Kolmannella kerralla kukaan enää tule. Joo, paitsi susi. That's a sad story. Niin.
Jos mä pääsin sinne armeijan alikersantiksi, niin kyllä mä laittaisin pojat huutaa, että maapallo on litteä. Katsotaan, alkaako ne uskoa sitä 6 kuukauden jälkeen. Oh my days. Salaliittoteoriat on kyllä aika mielenkiintoisia. Musta tuntuu, että me voidaan tehdä seuraava show siitä, että puhutaan erilaisista salaliittoteoriasta. Puhutaan puolesta ja vastaan. Ja me just tässä niinku off camera puhuttiin kanssa siitä, että on tosi vaikea puolustaa mitään asiaa täysin. Tää ollaan niinku, ellei sä oot fanaattinen. Niin, ellei sä omista hyvin merkittävä osa sun elämästä sen taustatyöhön. Joo. Ja sit tota, näkee aina niinku, mä löydän aina, sulla on sama juttu, sä löydät aina argumenttia puolesta ja sä löydät argumenttia vastaan. Mulla on sama juttu. Että ehkä tää on vaan, ennen mä en ole ollut ehkä niin paljon tällainen, tai nuorempana jotenkin haluu uskoa, että on, että pystyy parantamaan maailman. Joo. Ja nykyään, niin, nykyäänhän se ongelma, että meillä on miljoona semmoista asiaa, mistä meillä on tietoa. Kaiken maailman konflikteista ympäri maailmaa, sitten vaaleista käy, tapahtuu Euroopassa, Suomessa, Amerikassa, kaikkialla tapahtuu kaikkea koko ajan. Pitäisi tehdä niin kuin jokseenkin semmoinen tasapainoinen päätös, että mitä mieltä sä oot niistä asioista. Mm. Ja kun sä voit antaa niitä olla silleen, liian monimutkaista. Tai sitten sä voit tehdä hirveästi taustatutkimusta, että sä oot semmoisen tasapainotetun oikein kuva. Tai sitten sä voit vaan hypätä jompaa kumpaan joukkueeseen. Mm. Mikä on vähän semmoinen ongelma, että on vaikka nyt se, jos se on Intia ja Pakistanin konflikti. Niin sehän on hirveän vuosikymmeniä pitkä riita maabländistä. Mm. Ja nyt kaikki niin kuin hyppää siihen jompaa kumpaa, että mitä ne nyt, mitä India taas tai mitä Pakistan taas. Mm. Samahan se on niin kuin Palestiina ja Israelin kanssa, että siellä on niin kuin, sehän menee melkein, tuntuu, että puoliksi, että toiset syyttää toisia ja toiset syyttää toisia. Ja se on niin paljon semmoinen näkökulmakysymys enemmän kuin fakta. Ollaan mennyt niin kauas faktoista. Mä ymmärrän, mitä sä meinaat, ja se on tosi vaikea vaan niin kuin syyttää yhtä toisessa. Mut siis Palestiina-Israel-kysymyksessä on silleen tosi läppää, että et britit antaa vaan niinku, silleen, kelaa, että mä sanon, voi, sä näet mun kämppiksen, mä sanon mun kämppikselle, että joo, että huomisesta sä voit mennä kassun olkkariin, se on sun maa. Niin tää on periaatteessa, mitä tapahtui niinku Israel-Palestiina-asia. Et Palestiina on ollut tosi pitkään ja sit britit on silleen, että ja jenkit tietenkin sen mukana, että joo, menkää vaan toi nyt teidän osa maata. Niin kuin, että millainen, mikä auktoriteetti mulla on sun kämppään, tiedätkö? Mutta todellisuudessa se on vaan näin, että toisilla mailla on enemmän auktoriteettia tämän maailman resursseja suhteen kuin toisilla mailla. Mikä on tosi, tiedätkö, ikävää kuulla tällaista, mutta tällaista se vaan on. Joo, ja tämä on se tapa, millä meidän systeemit on laitettu, että monella tapaa siitä on hyötyä, että on niinku joku semmoinen joku maa tai joku, niinku, joka pystyy tulla väliin ja järjestellä asioita. Ja sitten toisaalta tapaahan se on sitten, että tapahtuu tämmöisiä ylilyöntejä. Mm. Ja tämä Israelin juttu on hirveän hankala siinäkin, kun niinku, jos väkeä voi lyödä, niin kyllähän niitä juutalaisia on lyöty kovaa monessa suhteessa. Niin, mutta onko se palestiinalaisten vika? Ei. Ja siis ne on enemmänkin ollut saksalaisia, eurooppalaisia. Joo, siis pointti oli tämä, että niin kuin väestöä voi lyödä, niin siinä on kyllä lyöty. Ja sitten, niin kuin, mutta onko se ainoa väestö, jota on lyöty? Pointti on se, että niin kuin on lyöty. Ja sitten on laitettu tolleen, ei hirveän ehkä, vähän ehkä ajattelemattomasti heitetty, että nyt te pääsette tänne teidän pyhälle maalle. Pistäkää vaan teltta pystyyn. Ja sitten on niin kuin, vähän niin kuin poistuttu paikalta ja pumpattu sinne rahaa ja katsottu, että tämä homma ei ihan toiminut niin kuin se piti. Tai siis mä haluan tehdä itsestäni selväksi vaan silleen. Se, mitä juutalaisia on kohdeltu, on ollut mun mielestä tosi väärin. Ihan sama, että onko se vaikka sellainen henkilö, josta mä en pidä, niin silti voi, mä en ole sitä mieltä, että häntä saa kohdella miten haluaa. Pitää jokaista ihmishenkeä pitäisi kunnioittaa ja olla niin kuin mahdollisimman hyvin, tietysti. Ei tämä tarkoita sitä, että mä jotenkin vihaan juutalaisia tai israelilaisia. Mun mielestä vaan, että me pitää vaan löytää tapa elää tässä maailmassa, koska me ei pystytä. Me tarvitaan toisia. Niin kuin jossain. Joo, ja toki on ehkä pois siitä kaikki se politiikka ja se. Mutta sehän tuntuu hirveän ahdistavalta tällaisena länsimaalaisena asukkina. Et on joku noin iso konflikti, missä ei ole vaan yksinkertaista mitään ratkaisua ulos. Vuosikymmeniä koitettu.
miten voi olla semmoinen juttu, että istutaan nyt kaikki alas ja selvitetään. Sitten ei me keksy. Se heimo mentality, group mentality on niin paha. Niin. Joukkueen henki on hyvä asia, kun se toimii oikeassa asiassa, mutta sitten sit sanotaan, että me ollaan tässä jotain jengiä, me edustetaan jotain tiettyä asiaa, sitten joku meistä on silleen, että hei, lopetetaan tämä fightti, mennään istua sinne, tiedätkö, että meidän lapset pystyisivät elämään yhdessä ja sovussa. Sitten joku siellä nurkassa sanoo silleen, että you sell out. Niin. Sä oot oikeasti noiden agentti tai tälleen. Ja. Ja se vaikuttaa siltä, koska sä puhut periaatteessa silleen, niin kuin niiden puolesta, tiedätkö. Joo. Se on varmaan sama efekti siellä. Että aina kun joku yrittää saada asiat kuntoon, sitten joku on silleen, I see, kenen puolella saa. Joo, ja se on ihan, niin se on ihan käsittämätöntä, kun niin kuin puolella tai toisella, vaan semmoinen tuntemattomia ihmisiä, semmoinen niin kuin kiehuva viha. Ja se mitä tulee sä, siitä, että sä oot lyönyt mun, tiedätkö, tai sä oot tappanut jonkun mun puolella, niin. Ja sitten se vaan jatkuu. Niin, niin, semmoinen juurikin, että sä tapaat joku tuntemattoma, molemmat, niin kun katsotte toisianne ja heti vihaa, että sehän on ihan uskomaton niin kuin länsimaiselle ihmiselle tai tällaiselle niin suomalaiselle ajatella. Ihmiselle ylipäätään? No ihmiselle ylipäätään, mutta me edetään vielä niin eristetyssä sinne, että katsotaan naapuri ujosti silmään, moro. Ehkä teidän pitäisi ottaa vähän yhteen naapurinkaan. Vähän paras vaan. Mutta Anthony Bourdain on tehnyt show, missä se on käynyt Palestiinassa ja sitten se niin kuin kuva vaihtuu. Siitä ajatuksesta, siitä konfliktista. Se kävi niin kuin Israelissa, sitten se kävi myös Palestiinassa, ja sitten se oli shokissa tosi pahasti. Monesti Israelin puolelta sitä tarinaa kuullaan enemmän kuin Palestiina. Kun Palestiina on niin paljon rahaa, eikä niin paljon niin kuin apulaisia kuin jenkit. Suhteita. Jos joku, mä tiedän, että muslimit, yleisesti. Siitä on tullut vähän niin sellainen muslimijuttu, vaikka mun mielestä se ei pitäisi olla muslimijuttu, se pitää olla ihmisjuttu, tiedätkö? Että sun pitää olla ihmisyyden kanssa, tiedätkö? Missä tehdään väärin. Ja periaatteessa kaikki uskonnot sanoo, että on sorretun puolella. Ja mä sanon nyt tässä, että tässä on niin kuin tosi selkeä jako, mutta on hyvä aina tietää ja ymmärtää toisia ihmisiä. Se on niin kuin paras asia, mitä me voidaan tehdä. Joo, ehdottomasti. Ja on se, kun toi on siirtänyt, se on painoa siirtänyt semmoisesta uskonnollisten pyhien paikkojen nyt semmoiseksi poliittiseksi rinnanpauhutukseksi, että varsinkin se puhdas määrä ohjuksia, mitä Israelilla on, niin onks hyviksi yleensä ihan niin paljon ohjuksia? Ja se on vähän semmoinen, että Jenkeissä, jos sä kritisoit sitä, että kuinka paljon sä lahjat, ne niin kuin oikeasti APAC. Niin, tunneloi sitä rahaa Israeliin, niin siellä on oikeasti ihmiset tiputtaa, että sä oot antisemitisti, koska se uskonto on se sama yhtä suuri kuin se maa, mikä ei pitäisi olla se tilanne. Ja sit suuri osa niinku zionisteista ei ihan edes usko niinku juutalaisuuteen. Ja se on niinku tosi jännä, kun mä oon kuunnellut Joe Roganin podcastia. Siinä oli täys naispuolinen, oliko se journalisti tai joku bloggaaja. Niin se sanoi, että juutalaisuus ei ole uskonto, vaan se on enemmänkin heimo ja uskonto ja tapa elää niinku näiden yhtiön. Tai siis se on niinku isompi kuin vaan pelkästään uskonto. Se on niin, se on tavallaan semmoinen yhteisö. Joo. Mutta siis look, I'm all for the peace, ja mä veikkaan, että sulla on sama, niin kuin, että mä en mitenkään niin kuin sano, että mitä pitäisi tehdä. Jos mä pystyisin ratkoa sen, niin mä ratkoisin. Let's put it this way. mä tuun tietysti tussille, mä piirrän yhtälön siihen, mä oon silleen, this is solved. You put your rock down, you put your racket down, niin kuin, rockets down. Salt! Okay, mikä se olisi kuin yhteishuoltajuus? Yhteishuoltajuus pyhiin paikkoihin. Tiedätkö, niin kuin Itä-Pakistan, kun Bangladeshan oli ennen Itä-Pakistan, niin se oli ihan sama juttu. Se ongelma siinä oli, tai silleen, totta kai tämä on niin kuin tosi yksinkertaistettu, mutta siis Itä-Pakistan ja Länsi-Pakistan, eli nykyinen Pakistan on Länsi-Pakistan ja Itä-Pakistan on pieni klöntti, missä oli paljon muslimeja. Intia hajosi, ja se isompi Intia, missä oli myös Pakistan ja Bangladesh oli mukana siinä. Niin sitten se meni sen mukaan, että missä oli enemmän muslimeita, niin sinne meni muslimit yli Pakistaniasta. Ja niin. No Bangladeshin alueella on tosi paljon muslimeita. Niin Pakistan tarkoittaa niinku pyhä maa, Pakistan. Ja sitten niinku Intia tarkoittaa Hindustan. Milloin tämä hajoaminen tapahtui? Eikö se ole joku 70? En mä edes muista. Mutta anyway. No 7...
Me itsenäistyttiin 71. Joo. Tämä, mutta tämä oli, silloin, tämä oli silloin, kun britit lähti. Joo, britit lähti ja sitten tuli toi hajoaminen tapahtui. Tuo on tosi mielenkiintoista. Mä yritän itse asiassa nyt oppia lisää kolonialismista niin kuin mun faijat. Ja se oli kyllä aika brutaali, mitä ne teki, tiedätkö, ne britit. Et siitä ei puhuta yleensä niin pahasti kuin mitä se oikeasti oli. Se on se, se on kolonialismi. Se on huono tapa johtaa maata, mutta se on tapa johtaa. Kolonialismi. Mutta anyway. Mutta siis ne oli brutaaleja. Ne tuli ekaksi tekemään kauppaa ja sitten ne ei niinku maksanut niiden jutuista ja ne vaan ryösti mestoja. Tiedätkö, niinku ne teki semmoista pieniä asioita ja it was horrible. Se ei ollut missään tapauksessa semmoista niinku mutual understanding. Mm. Se oli vaan toisen tuhoamista, tiedätkö, basically. Yeah. Ja niin kuin käyttää resursseja hyväksi. Joo. Niin, se on jännä. Iso-Britannia on ollut vähän semmoinen antagonisoiva, en mä osaa puhua. Ne on semmoinen, no on ollut semmoisia historian pahiksi vähän ennen kuin puhutaan monessa. Mm. Mutta esimerkiksi se on jännä, että mistä me muistetaan eniten pahiksina, eli Jenkkien sodasta, niin siellä ne ei ollut oikeasti edes niin pahiksi. Ne vaan koitti, ne puolusti niitä osavaltioita. Mm. Ranskalaisilta, ne tuli niin köyhäksi, ne koitti ottaa vähän rahaa takaisin veroina, ja jenkit oli sillä, että ei. Mm. Ja siellä ne on ollut niitä isompia pahiksi, vaikka oikeasti se niiden kolonialismi on ollut Afrikassa, tuolla Aasiassa, niin tämä on ollut paljon pahempaa. Joo, meillä on ollut tosi... Mutta tiedätkö, on se myös meidänkin vika, tai silleen, niin kuin, että ei se ole niin yksiselitteistä. Ihmiset aina katsoo omia etuja, se on mitään niin kuin uusi asia. Joo, ja tuommoisia historiallisten tapahtumien... läpikäynti. Mm. Eihän se ole mitään muuta mahdollisuutta kuin käydä silleen, näin tapahtui. Mm. Ja sitten voit miettiä syinä. Mm. Mutta jos sä tiputat itse sinne, niin hyvin suurella todennäköisyydellä me oltaisiin käyttäydytty jonkin samankaltaisesti, jos me oltaisiin siellä kasvettu. Se on se collective mind tietyllä tapaa. Mm. Ja sitten se myös vaikuttaa siihen, että esimerkiksi mä oon lukenut kirjoja, Robert Greene onko se, niin se puhuu sellaisista, että miten sukupolvien ajattelutavat vaikuttaa seuraavien sukupolvien. Et jos sulla on liian tiukat vanhemmat, niin sitten niistä lapsista tulee tosi niinku, liberaaleja. Ja jos on liian liberaali vanhemmat, niin lapset ehkä tulee vähän enemmän tiukemmaksi. Tai silleen, että on semmoinen kontrasti. Joo, semmoinen aaltoliike. Että noi kaikki vaikuttaa sitten toisiinsa. Mutta anyway, me tultiin nyt vähän niinku tähän loppuvaiheeseen. onko sulla mitään, mitä sä haluat sanoa vielä tähän loppuun? Mun mielestä oli erittäin mukavaa tulla tänne Kaani vanhan ystävän vierailuun. Meillä on muutenkin ollut paljon hyviä semmosia vähän pintaa syvemmältä keskusteluja aikana. Ja. Molemmat tällaisia analysoivia kavereita. Niin, mä oon vähän tämmönen ollut aina pikkusen hupaisa Veikko, mutta kyllä mä niinku pohdin asioita ja pidän niitä niinku analysoinnista, niin kuin sä sanoit. Ollut hauskaa. Joo. Tosiaan, Kassu on yksi fiksummista tyypeistä, mitä mä tiedän. Jos tutikin presidentiksi, mä äänestän sen, bro. Sanoin tätä nyt kaikille, niin sitten menettää sen arvon. Mutta oikeasti, Kassu on tosi fiksu tyyppi. Ja siis mun mielestä se, että et tuntee Kassun tapaisia tyyppejä, on tehnyt siitä intistä sen arvoisen. Tiedätkö, sä oot saanut hyviä ystäviä. Vaikka me ei nähdä niin usein, mutta meillä on aina meillä on niin hyvä meininki aina, kun me nähdään. Ja on, en tiedä. No. Kyllä sä tulit aika nopeasti tähän, että mä saan yleensä jengi tosi nopea tulee. Että arvostaa se tosi paljon. No. Yes, peace and out. Ja me tehdään näitä lisää, jos sä kutsut mut sun podcastiin. Mä voin pistää vaikka kameran pyöriä tai jotain. En mä tiedä. Te ette enää halua tehdä sitä. Mut hei, ensi kerralla me puhutaan salaliittoteorioista. Varsinkin Flat Earth, se olisi semmoinen, missä mä haluaisin puhua. Flat Earth. Onks GPS todellista? Find out next time. Tämä on hyvä lopettaa. Ai, thanks man.